Huomenta. Huomenta. Me sovittiin, että tullaan aina kun aurinko nousee. Ei ehditty. Ei. Mä en tiedä, kuinka aikaisin pitäisi herätä. Pitäisikö niinku kello ympäri? Ei saas mennä nukkumaan lainkaan. Niin, iltapalan jälkeen aamu kalalla. Niin, ja sit nyt millain sä hoidat aamupaskan illalla? Mun on pakko päästä aina aamukakalla. Se on kyllä tärkeä. Ei muuten lähde päivänä. Kattokaa, parta lähti ja kaikki haukkuu, että sä näytät ihan öösiltä. Ei, mutta kattokaa nyt sen verran, että kyllähän toi partaa kaipaa. Vaikka se ihan komea mies muuten on. Niin. Joo. Niin, no, pipo vaihtuu muuten taas. Sä, missä on satatu kuin pipo? Ei vittu. Nyt tulee turpa. No niin, tulee. Tällainen. Lapset, ei. Välttäkää väkivaltaa viimeiseen asti. Joskus ei ole mitään, mutta vaihtuu. Ei, ei oikeasti. Puhumalla täytyy selvitä asioista. Ainakin melkein. En mä tiedä, kenen mä tätä puhet pidän, kun mä just katsoin tilastoja, niin meidän keski-ikä on 78, ketkä katsoo me videoita. No mut kyllä niilläkin voi. No uudestaan lapsia taas. Jos ne vaikka ryöstetään. Niin. Niittenkin täytyy varautua. Niin täytyy. Totta. Eikö se ole sillä, että käsivoimat niin kun lähtee viimeksi? Niin, mutta taitaa lähteä. Juu. Joo. Vaikka pappa tai mummo, niin se kyllä iskee. Vesa-Matti Loire kävi kyllä silloin ikävästi silloin viimeisellä. Mitä silloin oli? 10 vuotta ennen hänen poismenossa, niin hänhän oli toi nukahtanut sohvalla ja sitten toi oli ryöstäjät tullut ja vienyt hänen omaisuutta aika paljon. Hänellä jäi sitten vähän traumat ja muistaakseni johti siihen, että hän sitten muutti loppuun pois siitä. Jälleen ihan väärin muista, korjakkaan sulle väärässä. Hyvä tämmöistä tarinaa oli. Kevät lähestyy. Katsotaan, meillä on vähän semmoinen, niin kun, että ensi kokeillaan, onko ahven tullut matalaa. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että löytyykö vähän syvemmästä ajo-ahventa. Eikö siinä ole aika hyvä paikapläni? Sillä on hieno maisema. Oh, valitettavasti, valitettavasti niin. Ne piti näyttää. Reissu alkaa mennä Seinäjoen oksilla. Niin mennään. Se on hyvä paikka. Sieltä saa hyvät sämpylät. Mm. Joo. Ei mitään. Kuha Julli, Rikurikas, tilakkaa kanava, seurakkaa. Ja mitä vielä? Murheelliset vilkutukset alkuun. Sulla tuli murheellinen. Oli hiukan. Hyvä, mulla oli käänteinen. En päässyt käsiseisontaan. Hyvä, jatketaan. Eiku aloitetaan, sori. Siellä kävi aika, katsotaan nyt se nousee. Minkä kokoinen, kun näytti alkuun, että on ihan ok. No. Minkä takia luovuttaa näin helpolla? Ei ne noin passiivinen saa olla. No, oli kumminkin. Näytti ihan ok kalalta. Ai. Kivasti. Kivasti nousi heti, kun reikää tiputti. Katsotaan. Sieltä nousi toinenkin. Katsotaan, jäikö kaveri vielä mestoille voi. Vai lähtikö lätkimään? Aha. Hän taas pelästyy, kun pikkuveli jäi, toinen oli isompi. Niin pikkuveli jäi satimeen, niin hän lähti karkuun. Tää Richardsoni. Vähän tuli aamuilkeen lumi jäälle. Niin, tuli. Hirveä lumimyräkkä ja nyt meillä on 5 senttiä lunta. Mutta, mikä läjä täällä on? Joo, ne tippu taivaan. Taivaas tippu. Niin. Siinä mennään päällä 300 senkin kuule jo. Tossa on 3,5 ja ainakin ja ihan siinä on yli 300 ja taitaa ne kaikki kolkutella. 270, 280, siinä on pienemmät, jos muuten mennään yli päällä 3 hunti. Joo, ihan tämmöstä hyvää vilekalaa. Niin, ruokasaa. Ruokasaa. Niin. Meillä on tänään muuten kuin juhlapäivä sitten vielä. Mitä me juhlitaan? Se selvii sun vielä. Oikeesti? Joo. Kyllä. Juhlapäivä. Niin. Ei ole juhlamokkaa silti mukana. Mulla on. Mulla on tossa kapanossi ja sit mulla on vähän jotain muuta, mistä mä en kerro sulle mitään vielä. No hemmettis ole. Mut semmonen tunti puolitoista, niin sit juhlitaan. Noni. Se on sovittu. Pitää juhlapiilikseen vähän etukäteen. Eikö? Eikä juhlit siitä sun kaikuus, mitä on 5% jäljellä. Tois aika synkkä. Kyllä. Riku tuli kattelee kuhajulli kaiku, omasta loppuu akku. Se on ihan haltioissaan, kun se kattelee, että siellä liikkuu. Siellä tuli välivesikala.
Osaatko sä kelat sen? Onko se väärä kätinen? Ei, onko oikea kätinen? Onko oikea on tiedätkö se niin kuin oikea? Oikea ja väärä on väärä. Niin, mutta onko se väärä, jos pistää oikea? Ei, mutta jos ottaa vasuri, se on väärä. Niin, ja jos pistää tasuri, niin se vasta väärä onkin. Sitten se on tasuri-pasuri. Pasuri-tasuri, niin. Mä ymmärrän, Riku, sua oikein hyvin, että mä kyllä jonkun reissun vetänyt ilman kaikua pilkin. Se on melkein ranteet auki. Se on melkein semmoista, juu. Terveisiä vaan kaikille, ketkä pilkkivät ilman kaikua. Ootte hienoja miehiä ja naisia. Tai henkilöitä. Mutta meillä on juhlat. Se siitä kaikukeskustelusta. Mulla on meillä, kato, mukit. Nyt sä laske se vapa pois kädestä, sä tarvitset molemmat kädet. Ja kato mitä mä toin nää. Ai että. Ryhmähaus kumppaa, juhlajuomaa. Party drink. No että ei, tiiäks, mä kuulin, pistän mukit vaan sinne maahan ja avaat se. Saa poksauttaa. No, mä saan kunnia oikein. Sä saa poksauttaa. Ja minkä takia me juhlitaan, mä Rikulle kerron, että meillä on juhlat. Siellä on joku katkoviot jossain, tai sitten ei ole. No, hitto. Pitääkö sulla antaa puukko? Mielellään. Mora käteen. Mulle ei yleensä kannata antaa puukkoa. Sitten ei ole mitään moraalia enää. Niin. Kalaan ei ihan hirveästi ole tullut. No Rikulle olisi yhden reijän. No, tossa. Saat no. Vetää käteen. Eikö siis se ei ole? Älä veri käteen siis. Tiedätkö? Kyllä mä ties. Oho, melkein osui. Melkein veri käteen. Oli muuten aika lähellä. Oli. Siitä olisi tullut tosi murheellinen vilkutus. No en mä tässä kestää. Katsotaan, ei se mitään. Meillä on sitten, esitellään tuossa samaa kuin Riku kestää. Kestää. Sitten meillä on, halabeena habanero sipsejä. Nää on hyviä meinaa. Siniitä sammustutellaan. Näytetään, mä sain tommossa. No, mulla on oikein yksi iso ahvena tuolla pussissa. Tommon oikein mörötelli tuolla. Hirveä kokonen. Millä etenee? En mä tiedä, en mä tällaista koskaan avannut. Et tos kumpaa pulloa ikinä avannut. Sä oot huono juoppo. Mä voittaa tää puukosu pois kerran. Huono juoppo, sä vedät tää lasoliin. Sitten korkki auki. Päästään eteenpäin. Noni. Oho! Kylläpä sihahti. Ei lähtenyt sillä lailla formulasta, kun ne rupeaa suihkuttaa. Mun selvisi eilen yksi asia. Tiedätkö mikä asia mulla se... Nää on kaada sinne. Tiedätkö mikä asia selvisi? No. Siellä kuulee ryhmähaus, yksi hahmo, semmoinen kuin Riku. Onko? On oikeesti. Joo. Sen takia me otetaan toi Riku kunniaksi, skumppabumbat. Näin kuulkaa ystävät, voi. Näitä saa muuten kaupoistakin, näitä voi ostaa pennuilla. Tää on alkoholiton, niin voi pennukkiin voi. Tää on alkoholiton, tää on joku tämmönen ompupomppu. Noniin, kippis, ja onneksi olkoon. Kippis. Koska sun synttärit muuten on? Toukokuun 26. No silloin ei pilkkikele enää, niin kato siellä on pasuri. Se voi lappura. No, olisiko tää nyt lasten makuu? Mun mielestä tää on varmaan oikeinkin lapsellista makuu. Ja Hariku kun pääsee kaikuutumaan jotain, se on nyt ei se pysty mitään keskittymään edes. Tavalla päivä on ainoa parvi. Kato. Kato. Se on ajokasti ihan. Eikä ole. Ei oo. Täällä on mitään ajokkaita tänään. Siihen tuli katsoa. Mitä sä tykkäät muuten siitä mun jenkkivavastani? No, oikein kiva. Eikö se ole kiva lilluttaa? No. Se on kyllä semmoinen, että siitä saa melkein organismeja. No, jonkunnäköisiä organismeja saa. Ajokas. Riku on vähän semmoinen, että jokainen nousuu ajokasään. Sä kato, toivoa ei niitä ajokkaita niin paljon, niin sit niitä näkee. Niin, vähän erinäköistä näkee, mitä haluais nähdä. Sitten otetaan tosta ja moistia, ne pistäis vapaa ja muki pois. Kyllä ne kalat siellä odottaa meitä. Jälkkäri, otetaan makutesti. Näitäkin alkaa olla K-kaupassa aika kivasti. Ja taitsa meidän myydyin maku tää Halabeena Habanero. Onks tää joku oikeasta hot? Ei, no se on ihan semmoinen sopiva hotti. Ei, no. Se, mä sanon, että no, sitä on ihan kimppaa saadaan kuulla makut tää. Sä et vaan pysty keskittymään, kun tuijotat sitä kaikua koko ajan. Addiktio. Niin, no. Sulla on kaiku HD. Jollakin on ADHD, jollakin on kaiku HD. Ja totelkaa äitiin, älkää toi puhuko sipsisuus. Eikä mikään muukaan suus. Anna se vähän potkuu. Niin, se saa sopivasti potkuu.
Tää on aika semmonen optimi. Mun mielestä tää on semmonen. Juu. Ja tästä ollaankin saatu kyllä aika paljon kiitosta. Tästä sipsilaadusta. Ei varmaan turhaa kiitos tullut. Ei, nää on kyllä sillä lailla. Sanotaan, että jos tykkää mausteista, mutta ei tykkää semmoiset, että tekarit sulaa suuhun, niin siinä on aika kohillas. Joo. Vielä odotaan, että tulisi huono jässisipsi vastaan, mutta ei toistaiseksi. Ei vaan tuu. Osunut. Niin. Joku on valittanut hinnasta. Nämä maksaa 3 euroa kaupassa, mutta nämä on ketlesipsi, eli nämä niin tämän laadukkaampi sipsi ei vaan löydä. Eli jos tykkää tuosta nyt halpissipsejä, mikä niitä sanotaan teollisesti valmistettuja, niin sitten niitä. Mutta jos etsit laatusipsiä ja suostut vähän maksamaan laadusta, niin sitten nämä chassit on sun juttu. Voiko niin sanoa, että sulla maksaa laadusta? Joo. Voi, koska se on totta. Näin se menee. Ei auta mikään. Sumu. Hirveä sumu iski. Kalat on jumissa, ne ei liiku. Ne makaa pohjassa. Pohjassa tulee kaikki kalat, mitä tulee. No pari olen saanut nousemaan tuohon 2 metriin. Muuta kaikki tuot pohjalinnasta. Oho, meillä on ollut jo 6,5 minuutin juhlat. Eikä ne mikään juhlat ole mikään, eikä vähintään 2 tuntia. Niin. Annetaan vielä loppuun pisteet niille sipsejä. Viisi kautta viisi. Mä testaan vielä. En mä. Tässä on kaikki kohdillaan. Voi hyvillä mielillä antaa 5/5. Sama homma. Nyt mä teen sillä lailla, että me juhlat jatkuu. Mä annan rikupilkkiä tossa kaiukan siihen rauhassa, kun me tässä vähän juhlitaan. Katsotaan, jos löydetään joku kohta, missä on vähän enemmän ahventavia. Nyt tulee jotain komeita kaloja. Eikö kisusta 2 nousi ihan pystyä kättäänkin? Sanoisin, että oli aika hyvä kokoisia. No nyt tulee uudestaan. Toinen ainakin tulee. Täräytä nyt. Ota. Et voi olla ottamati. Niin oikeasti. Ja tuli niinku... Mä voin ampua tolla ja olla ottamati kiinni. Ei pysty käsittämään. Siinä pyörii niinku... Pyörii niinku puolukka, sanoko missä. Tää on vähän nopeampaa. Nää ihan puhelimet soi, en varmaan vasta. No nyt, nyt totta. Tässä ottaa se pienempi. Näin se. Parisattaa grammaa. Parempi on tärkeä puhelu. Riikku. Mikä hätänä? Moro. Moro. Kuuleksä? Mä tota Bluetoothin pääs pois. Mitäs? Puhu vaan. Täytyy ajoittaa, että mä oon saanut 7 ruokasta tästä. Oho. Tuu vaan, jos ne siku pääsyt. Joo, mulla tässä on 1 reikä enää. Täältä, kyllä täältäkin tulee täältä matalasta, mutta... Tässä on kyllä tosi hyvin parviin. Joo. Mulla... Oikein syöksyille. Ai se syössyille, oikein. Niin ei oo yhtään pian tullut. On tämmöset 200-300 grammaa tullut. Okei. Okay. No se on hyvä uutinen. Se on. Sä pääsit lähetykseen, kun mä tuossa just lirkein tässä ahvent reijästä mä kuvasin, niin sä oot kuulla ihan oikein live actioneissa. Noni. Hyväs. Jyvä huttu. No ei mulla tuossa tosiaan toi yksi enää rööri, niin mä käppäilen sinne päin. Se mun suunnitelma oli muutenkin. Joo, nää vähän nyppii. Nää ei oikein tykkää mun tasurista. Jos sä tulisit sun tasurin, niin nää varmaan löis paremmin. Kyllä ne varmaan pian sit lyö paremmin, kun mä tulen. Joo. Joo. Moro. Tulsit ku kerkki. Mäs tulsit ku mäs kerks. Siis mä saan sos, ost kerks suust. Juus, mars kors. Niin. Pörs. No, se tietää. No niin, Rick Hartson. Kirkasta. Oho! Päivä alkaa olemaan pulkassa. Oh. Ja ollaanko vähän tehty töitä taas? Ollaan.
paljon. Kohtuudella. Mutta yhdistettiin kalat, mannoirikul, omat muutamat pisu, niin kapanossipussi on semmoinen määritelmä, koska iso appura. Ja näin. Muutama saatiin hänettikin. Nää on muuten hyviä. Kannat ottaa kalaa mukaan. Säilyy täällä kylmässäkin. Kivasti. Kivasti. Siinä juomaakin pitää olla. Juomaakin pitää olla. Nää on lapsillaan. Ostelen. Ei minun tarvitse mitään ostaa, kun mä tuon maahan niitä, mutta muut ostelee. Siinä on rivissä tommosia 400, 300. Vähän kaiken kokoisia, mutta ihan tommoista hyvää paistikalaa. Siitä tulee rikulu. Onko siinä parikymmentä suurin piirtein? Jotain semmoista. Kiva appura. Mutta kyllä me sitten vähän pyörittiin ympäri ämpärinkin tänään. Ei mitään merenneitoa näkynyt tuolla matkalla. Täällä pilkillä harva näkyy mitään merenneitoja. Täällä on vaan merenneiton ja minä. Se on se laulu. J. Karjalainen. Okei, okay, hyväksytään. Hyväksytään. Millai toi, ole kuullut myös juttu, että... Aha, kato, evät nousi pystyy. Ai että. Ole kuullut juttu, että ole kielimiehiä. Lähteekö? Ei lähde. Ei lähde. Mä voin sanoa, että ja finsk en stora apporre. Dene fisk. Ei, ei lähde. Se meni ihan hyvin. Meni ihan hyvin. Puhukaa ruotsia, ketkä osaatte. Tästä tulee nyt meidän videokansikuva. Päätettiin pistää pitkästä aikaa ahvenet riviin, kun kaikki muukki laittaa sellainen hienosti, että ahventa tuli paljon. Täällä vilkuttelee kuhajulli, taas räkätappi nenässä. No sä, nyt sä et näin, mutta tuu sinne puolelle. Keli on parantunut taas pikkasen. Täällä on, nyt näkyy molemmat. No niin. Jullikka ja nullikka. No, mikä sun siinä? Sormi. Mikä multa osaa? Nenä. Nenä, niin on. Tilakkaa kanava. Satatukko löytyy myös Facebookista ja Instagramista. Ja siellä on, en mä tiedä, kun mä julkaisen muuta, mutta sunnuntaihasti ainakin on tuolla Facebookin puolella satatukkutuotteista arvonta. Joku pyysi joskus tämän YouTube-kanavallekin jonkun arvonna kapanosseista. Pitäisikö laittaa jossain kohtaa? Juu. Juu, no helppo sun osana. Niin jo. Joo. Ei mitään. Mä tarjoan, sä maksat. Just näin. Riku se sana. Okei, okay. Ei mitään. Kanava tilaukseen ja meillä on tavoitteena kyllä, että me tehdään kuhapilkintävideo vielä tänä vuonna. Kovasti olisi ajatuksissa. Joo, tehdään vaan. Sitten kun tulee kelkkakelit. Niin sit me vähän niin kuin ajateltiin, että kyllä, nyt tulee kelkkakelit. Pistäisi semmosia kalaisia kuvia. Joo. Siinä on ohventa. Me lähdetään nyt. Menemään. Menee. Selvä. Kiitoksia. Hei.